No niin, eli moro vaan taas kaikille. Tällä kertaa me suoritettais tuo pitkään odotettu 500 tilaajan spesiaaliarvonta. Eli Instagramissa mulla oli tämmönen kuva, jonka alle pystyi osallistua. Ja tässä tosiaan olisi kaikkien sinne kommentteihin osallistuneiden arpalipukkeet. Ja siirretäänpä ne tällaiseen laadukkaaseen Mersun lippalakkiin ja nostetaan sieltä meidän 3 voittajaa. Kiitos muuten kaikille osallistuneille. Oli mukava, kun teitä oli ihan näin paljon. Mä lupaan, että mä en nyt katso tänne. Sekoittelen vähän sen ja tässä meillä on eka voittaja. Oskar.Lampula. Toinen tässä. Sehän on Emelio nimellä. Ja kolmas. Se on tuossa. Turve-nuija-yt. Eli mä otan voittajien yhteyttä ja osoitteet selville ja sitten postia tulemaan, niin mulla on tosiaan tässä näitä tarroja tullut ite väsättyä. Tämmösiä stuntti 6 tarroja eri kokoisia. Sitten masatsutarroja 3 eri väriä. Ja tämmösiä ja jäätarroja. Tää on punaisia ja mustia. Nyt ne, jotka ei osallistunut, niin saa siellä itkeä, että näin hienoja tarroja olisi ollut saatavilla. Saadaan myöhemminkin pitää tämmösiä samantapaisia arvontoja. Ja ai niin, täällä on nää avaimenperät. Eli tämmöset avaimenperät tulee myös siihen päälle. Joo. Eli tässä meillä on voittajat ja onnea voittajille. Saatte aika hienot setit näin kesää vasten. Eiköhän me nähdä seuraavassa videossa. Moro!